Tässä ollaan Riigan lentokentällä. Tämähän on aikamoiseksi hubiksi tullut Eurooppaan tämän Air Baltic-yhtiön ansiosta. Se on siis latvialainen lentoyhtiö ja tämä on tietysti kotipesä. Täällä on aika vilkasta ja paljon on koneita. Ja tämä Baltic Airhan on laajentunut aika nopeasti, sillä on jo valtameren ylittäviäkin linjoja. Mutta kyllä nyt on täällä hiljasta. Mä osasin varautua takaiskuihin, ei ota pahemmin hermoon. Meidän lento, jatkolento on myöhässä, piti lähteä vähän ennen 12. Nyt seuraava aika on 13.30. Kun mä sanon, että mä osasin odottaa vähän tällaista, niin johtuu siitä, että nyt lennetään EU-alueen ulkopuolelle pieneen maahan, pieneen kaupunkiin. Ne on tietysti aina toissijaisia silloin, kun joudutaan tekemään uudelleen reitityksiä. Esimerkiksi tarvitaan koneita, kalustoa, niin näiltä vähempiarvoisilta reiteiltä sitten heivataan niitä koneita muualle ja niin tässä on nyt käynyt. Näyttäisi nyt kuitenkin siltä, että päästään vielä tänään illan suussa perille. Mä en ole ollut tässä transithallissa, missä nyt ollaan aikaisemmin. Mä kerran täällä koko kentällä ollut, silloin mä vaihdoin konetta. Menin Georgiaan, josta sitten ylitettiin Kaukasus. Mulla oli siellä yksi kuvaus tehtävä ja se oli mielenkiintoinen matka. Mutta tässä Riigan kentällä silloin oli valtava lumimyrsky ja silloinkin mä joudun odottelemaan muistaakseni noin 5 tuntia, että tätä kenttää saatiin silloisella kalustolla puhtaaksi. Nyt täällä ollaan ja syödään pistaasi pähkinöitä ja juodaan kahvia, valtavan hyvää kahvia. Sehän täällä on kanssa yksi asia, että kuitenkin hintataso täällä Latviassa on jonkun verran esimerkiksi edullisempi kuin Suomessa, mutta täällä lentoasemalla kahvikupit ja muut, niin kupillinen kahvia, niin on ihan samoissa hinnoissa kuin se on Helsingissäkin ja osittain jopa kalliimpaa. No joo, jatketaan tästä eteenpäin ja illalla sitten kerron sieltä kohdepaikasta jotain, jos sinne nyt tämän vuorokauden aikana päästään.